hotellet, eller Maren og Henrik møttes på flyplassen. Og så Ari og Dan Jonas møttes tidligere. Lekin teemme ja lekin mun ofta dei saami ofelautsain. Ja tahlakta projekta mi saami alaskoulussa ja Norksla megi kos saami nuora joht Norkas skoulaimmelde ja uoppahi hiera nuoreide näitä studenteide saamin kulttuurin pirra min perspektiivs ja mai mein laudet rekta ja tehdä että iära nurka nuora kalkiteet min pirra. Mun amalla Liisa Kaisa, mun on kuektido johtaja i Boris ja landappe karasjoaser ja mun dal studerin vuossia ja medicina Troms. Mun on saamikielä lää muu etninkielä, mun on nohpan hallan saamikielä olles muu jellima ja mun on mai vaatan sikke saamikielä managartis, skolas ja jatkoskola limus på saamikieli. Mutta täällä kun mun täällä studerin Troms medicina täällä puhutaan takia englanniskieli. Mutta mun halan sikki saamikielä rohtus etnin ja ähtsin ja pierrosin ja mun ustibin. Mun mielestä vähän tehdä, jos tiedä hoit teet. Aina hei kaunu nuolu tiedot saamalla chipira. Hei teedä mainita, hei just teedä saamalla chipira ja me moomi jelli ho näpäivä ja me mo lää saamalla nuora aikaska. Mutta mun mielestä huisoma mun pitäisi on fin. Kähtyminen jäädä päikki ja kähtyminen oraga lää ja tuossa uoppi hielelle min mun mielestä sel tehdä läht. Mun mielestä tehdä tiedä kaikki teet min pirra ja mun lää. Vihko vaan matkustit. Iko epstellä mai tjakchakalk. Mutta lyhtsima sooma Arnaan kaskapäiviporrat. Ja häälesti hollastata radioon. Läkodoon. Aalohäliän tranttis fitnat. Läitestit. Jasko palomai. Muorajan kaaremot. Oftas parkeerajon. Ja luoltallat saamikulttuura pirra. Ja servuda pirra. Oota ofalaitjan. No se vähän tehdä tuossa sama chai mi lää saamelaisen. Täällä puhukka tiit just mi mo lää saamelaisen. Mutta mä jäädä saami nuoreide chai kähäi anjan tehäi anjan saami vuoda jokin päiväläst. Tuossa chai että lää nu älkki lää saamelaisen. Tuo niitä taps kiala, tuo niitä taps den gafti lää saamelaisen. Tuollus kiiton lähti eftermäntä. Jag låg så med chai att det lähnu vaktis lää saamelaisen. Det lähnu att de färdigt lähnää ja nuojat on färdigt. Tuollus huijälkki että det heillä ja bastu lää saamelaisen, missä millä saamelaisen on kalktuesta chai. No mun kalla huidaulat lää saamelaisen ja mun mielestä kalla huidaulat mun määnä hohti saamikielä. No se ei tuossa on tietän saamenvuoda tehty, mutta että takalikin teo tätä saamikielä jäskäkää piäst jelli viidässä. Ja mä tein tuossa, että ei ton tarpsla politiikkarin, ei ton tarpsla on färdigt, ei tarpsla demonstreera, että se toira teko kun päällä lääsäämelaisen ja tuossa paraktan saami vuodat, että on nukuhkon lääsäämelaisen ja uoppa käsi kielä, että jo tahtamme jo niesmaat tuu aamuin telatuaan.